keltainen, onko vielä lisätietoa siitä Bemariani havainnosta, onko voimistunut suuntaan? Break, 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 rykeillä kontakti. Zulu 4 West. Lähestyy 384 lampeen. Keltainen kuitti, ottakaa irti turvallista reittiä. Sininen lähestyy kättä 470. Meillä on mahdollinen kontakti tulossa Westissä. Keltainen ottaa irti. Ei kun punainen ottaa siis irti ja keltainen tukekaa. Saako punainen Zulu 8 suuntaan? Joo, punainen irti. Otetaan Eastiin. Siihen tielle, sitten tien mehtää pitkin sen nortti, puulinkia myötä. Punainen irtaantuu. Eli tielle Eastiin ja sitten norttiin tietä tien pohjalta. Oikein. Punainen, jättäkää joku silleen, että sinne metsään vielä näkee jotenkuten, että jos vähänkään näkyy liikettä, niin me tiedetään siitä. Morkulat on valmisteltu sille alueelle pian. Kyllä, näkyy tuossa Zulu 4 ja 384 pisteen vestipuolella. Liikkuvat ehkä norttiin. Siellä näkyy noin ryhmän verran porukka. Ykkönen, 1-5. Ykkönen, sijainti vihollisesta. Zulu 4 ja 384 vestiin, 50-100 metriä. Ryhmällinen vihollista havaittu, mahdollisesti liikkuu pohjoiseen. Tango suunnattu, Zulu 4, loppu. Ja sitten tosiaan Morkula saattaa ykkönen, omat joukot. Otetaan siis irtaantuminen paitsi Milan 470 talolle. Kyllä oikein, ottakaa irti sieltä ykkönen, etäästä. Ykkönen, 1-5, omat joukot, loppu. Ykkönen, otetaan irti nyt sieltä Zulu 4, siellä ei ole omia tällä hetkellä. Otetaan ryhmää kasaan Ada kolmosesta itään Kukkulalle. Milan on Papa kolmosesta etelään 50-100 metriä. Ja vihollinen siinä 384, niinkö? Oikein, sillä alueella ryhmällinen vihollista. Avaan heittimellä. Tango, 1-5. Tango. Se 384 ja sen 360. 6 kertaa ampukaa. Mäki 384, 6 kertaa. Oikein. Ykkönen, 1-5, jos pystyt tähystä ja jos ei mene minnekään pitää, niin ilmoita heti. Ykkönen saa. Tuli komentoja. Suunta 3840. Kakkonen 10. Etäisyys 1650 metriä. Sijainti. Zulu 8 pohjoiseen 100, yksi partio ja Papa 2, toinen partio. Pitäis olla nyt. Kymppi sai. Joo, suunnattu. Riittää. 3 kertaa, ampukaa. Tango ampuu. Ammun. 1-5. Valmis. Tango ampunut. 1-5. Otetaan aggressiivinen tulen avaus, kun morkulaa lähtee laskeutumaan, niin otetaan, no niin. Eli ammutaan tonne sarjallinen yksi lipas kaksi ehkä. Tonne etelään. Hey, push fucking east. Hyvä pa. Move east. Forward! Hey, we're pushing east. We're gonna go fucking encounter these dudes. Better than getting mortared. Hey, this is 3-2. I'm pushing my guys east 100 meters east. Osumat osuu alueelle hyvin. Siellä on vihollista, ollaan avattu sinne tuli. Ei oo vielä mitään kovaa taistelua. Lähinnä yritetään suppressoida sinne. Tango, 1-5.
Tango. Valaisu. 30 sekunnin välein. Kesto 2 minuuttia. Ampukaa.